Herrakkaat laatuelokuvan ystävät ja tervetuloa Totuuselokuvasta vlogin pariin. Tänään on 30 vuotta siitä, kun elokuva Batman Returns, eli Batman paluu, on saanut ensi iltansa. Kukas sieltä kurkkii? Terve. Batmanin paluu, Juuson paluu. Morjesta. Kyllä. Juuso. Terve, terve. Mikä sulla on suhde Batman Returnsiin? No, elokuvahan on samanikäinen kuin minä melkein täysin, mutta sen ihmeempää suhdetta itse asiassa tähän ei myöskään ole. Vielä vähemmän kuin edelliseen. Tämä on nähnyt nytten kaksi kertaa elämäni aikana ja toinen... Ihan tosi? Kyllä. Okay. Tämä oli toinen kerta ikinä, kun katsoin tämän. Ja ensimmäinen kerta oli jotain 5-6 vuotta sitten. Eli ehdottomasti oli mulle sellainen, ihan kun olisin katsonut ekaa kertaa. En muistanut hirveästi tästä. Joten tämä oli tosi fressi. Okei. Okay. Sen fressi niin kuin kulma nyt lähtee katsoa tätä leffaa. Okei, okay, okei. Okay. Tuloksista myöhemmin sitten. Joo, siis Herra Jumala, tämä on sillä tavalla niin kuin yllätys, että olet tosiaan vasta kaksi kertaa nähnyt, ja nimenomaan toisen kerran katsonut vielä tätä videoa varten, koska mä oon nähnyt tämän leffan, en tiedä kuinka monta kertaa, siis lukuisia kertaa. Ja tämä on aina ollut mulle siellä niin kuin top kolmosessa, siis edelleen on niin kuin top kolmosessa. Tai sanotaan näin, että no joo. No kuitenkin, siis, ja mulla on todella nostalginen suhde tähän elokuvaan. Eli silloin kun tää ilmestyi, niin mähän saman tien ostin sen sarjakuva-adaptaation tästä. Ja luin sen sillä tavalla. Mä muistan, että se kansi oli ihan semmonen, niin kuin, ei repaleinen, mutta tiedätkö, niin kuin todellakin semmonen vähän paksumpi pahvikansi. Niin se oli taittunut ja näin, niin lukenut sen niin kuin ihan hiiren korville. Ja tämä oli iso juttu, tämä oli tosi iso juttu. Tämä itse asiassa... Sama kuin eka. Niin, mutta siis musta tuntuu, että Batman paluu oli ehkä semmoinen, mikä... Koska, tiedätkö, mä olin lähempänä mahdollisuutta kokea se elokuva kuin pienenä. Ja niin kuin siis... Sä tätä siis vielä nähnyt leffateatterissa? En nähnyt vielä leffateatterissa, mä olin alta 10-vuotias niin. Kuitenkin. Mutta siis se, että niin kuin... No mulla on tähän tosi nostalginen side ja mun mielestä on ollut aina tosi hyvä ja tosi solid elokuva ja niin kun tää menee sen ihan ensimmäisen Burtonin Batmanin kanssa, niin tää menee kyllä mun mielestä niin kun, tiedätkö, tää on hyvä kaksikko. Ilmeistä päätellen sä et ole ihan samaa mieltä. Ei, vaan silleen, että siinä nähdään niin sitten ensi kerralla taas, että sehän on melkein yhtä hyvä kuin... Ei, mutta siis joo, siis se on just kans jännä tässä, että tähänkin liittyy. Kun ajattelee sitä, milloin tämä leffa tuli, 92, niin tämä on tosi odotettu jatko-osa ja todennäköisesti saattoi jopa kestää vähän kauemmin kuin ehkä studio olisi toivonut, että tässähän Burtonin paluuhan ei ollut itsestään selvä. Ja vähän just kävin nopeasti lukasemassa, että tässä niinku kässäriä ja muuta pyöritettiin yllättävän paljon ja Burton oli vähän niinku sisään ulos. Kuten tämän elokuvan jälkeenkin oli taas sama keissi, sillä kertaa Burton ei vaan sit päätynyt takaisin sisään. Ja just, että tällä kertaa Michael Keaton tietenkin palaa rooliin, mutta muuten niin kuin uutta jengiä, että pahikset on täysin uudet, sitten tyttöystävä kautta pahis on täysin uusi, että jotenkin niin kuin todella uusi tuulahdus tämä elokuva verrattuna siihen ensimmäiseen. Ei niin kuin, toisin kuin mun mielestä niin kuin ehkä ne Nolanin elokuvat, niin ne nojaa aika paljon silleen toisiinsa kuitenkin. Tämä sen sijaan ei. Että tämä seisoo aika hyvin omilla jaloillaan, tyylillisestikin. Tämähän on jouluelokuva, mikä kyllä. On kesällä, niin kuin oli raikasta viileätä katsottavaa kyllä. Mutta siis täytyy siis sanoa se, että vielä tähän aikaan Ysärillä, niin oikeastaan leffat tehtiin nimenomaan silleen, vaikka ne on jatko-osia, niin ne on kuitenkin standalone-leffoja sillä tavalla, että oli tietenkin ollut jo, tiedätkö, jotain Star Warsia, trilogiaa, joka oli niin kuin, ensimmäinen leffa oli standalone, ja kun todettiin, että vittu, tämähän toimii, niin sitten seuraavat kaksi osaa oli sitten semmoiset. Niin kuin, siis olihan se saaga olemassa, mutta menestys mahdollisti. Mutta se, että niin kuin, tähän aikaan vielä tehtiin niin kuin paljon enemmän leffat oli nimenomaan yksittäisiä elokuvia, jotka sijoittuu Indiana Jones hyvänä esimerkkinä, jotka niin kuin sijoittuu samaan universumiin, samat hahmot seikkaalle ja näin, mutta ne ei ole samalla tavalla niin kuin semmoista jatkumoa, mitä esimerkiksi MCU tekee niin kuin nykyään, mikä mun mielestä on todella paska juttu juurikin sen takia, että pitää nähdä pitää nähdä kaikki edelliset ja sitten se, että siis
niin kuin, tiedätkö, jätetään ne leffat auki. Siis sillä tavalla, että on vähän niin kuin joku, siis MCU-leffat on vähän niin kuin TV-sarja. Että joo, kun sä katsot leffat, niin että mitäköhän tapahtuu seuraavassa jaksossa. Niin. Ja mun mielestä tää on niin kuin, se on hyvää tuotteistamista, mutta huonoa elokuvakerrontaa. Siis sillä tavalla, että mun mielestä sen takia esimerkiksi nämä leffat toimii vitun hyvin, sekä ensimmäinen Burtonin Batman että tämä, koska nämä kertoo eheän tarinan. Ja tässäkin siis selkeästi vuosia on mennyt muutama eteenpäin. Batman on jo niin kuin etabloinut sen oman paikkansa Gothamissa. Ja näin, mutta tämä ei niinku lähde silleen, tiedätkö, rakentelemaan samalla tavalla siitä aikaisemmasta leffasta. Tässä mainitaan Wiki Whale tosi nopeasti yhdessä keskustelussa, mutta sekin on semmoinen juttu, että niinku, jos sä et ole nähnyt tätä, sitä ensimmäistä leffaa, niin ei sillä ole väliä. Se on enemmänkin niinku easter egg-tyyppinen. Joo, siis mä itse asiassa yllätyin. Mä en muistanut, että Wiki Whalea ei mainitaan tässä. Mä jotenkin oletin, että se nimenomaan olisi vaan semmoinen ollut ja mennyt. Tai se, että kun sanotaan nopeasti, että se oli juttu ja se ei toiminut. Mä muistin, että se niinku loppui siihen. Mutta tässä on oikeasti, mennään aika pitkälle siihen Wiki Whalen niinku kerrotaan, että lypsämiseen. Se on jopa toisin. Niin, että se on fotojournalisti ja kaikkea sitä. Mutta. Mistä tämä elokuva kertoo? Tämä elokuvahan kertoo nimestä huolimatta Batmanin paluusta ja pingviinin paluusta ihmiskunnan tänne niin kuin riveihin tai yrityksestä. Että tässähän tosiaan nyt Danny DeVito vetää tämmöisen hyvinkin tämmöisen hahmoroolin. On niin kuin se tämä pingviinipuku ja kaikki ja muutenkin pingviinihahmo tässä elokuvassahan ei ole yhtään samanlainen kuin tämä klassinen pingviini, joka on vain tämmöinen karikatyyri, mafiapomo-hahmo. Vaan tässähän on niinku tämmöinen niinku epämuodostunut lapsi, joka hylätään jouluna, syntyy rikkaaseen tähän Cobblepot-perheeseen, mikä on kuitenkin nimenä sama, sit, mikä hänellä sarjakuvissa on. Ja ne heittää sen jonnekin jokeen, ja sitten hän päätyy viemäreihin pingviinien niinku kasvattamaksi. Niin tämä on vähän just tämmöinen, että vaikka Tim Burton ei ole tätä kässäriä tehnyt, mutta tämä on vähän just tämmöinen, että jos Tim Burton näkee niin kuin, tiedätkö, Batmanin pingviinin, niin Tim Burton twistaisi sen just näin. Että tämä on tosi Tim Burton-mainen kässäri mun mielestä, koska ohjaajana on Tim Burton, niin se sopii, koska Tim Burtonhan on just tämmöisissä niin kuin hylkiöhahmoissa ja tämmöisissä, niin kuin, varsinkin tämmöisissä, niin kuin, jos on vähän jotain tämmöistä mutaatio tai epämuodostunut. Tai no näiden leffojen välissä, Batmanien välissä on tullut saksikäsi Edward niin, esimerkiksi. Nimenomaan. Ja haetaan nimenomaan. Siinä elokuvassa, tässä elokuvassa ei ehkä niin paljon yritetä sympata tätä pingviiniä, kun taas saksikäsi Edwardissa on ehkä enemmän se erilaisuussanoma. Mutta on tässäkin se alavire. Joo, siis itse asiassa tuosta pingviinin hahmosta mennään tarkemmin myöhemmin, joo, mutta siis se, että mun mielestä tämä on hieno hahmo just sen takia, että tällä on myös niitä sympaattisia hetkiä. Siis sillä tavalla, että nuorempana tai pienempänä, sanotaan näin, niin pingviini on ollut lähinnä niin kuin siis semmoista, tiedätkö, niin kuin nightmare fuelia niin kuin tyyliä, että siis on pelottava ja karsea ja ilmestyy sen ulkonäön takia. Joo. Mutta sitten taas aikuisena on niin kuin ymmärtänyt sen, että tässä hahmossa on kuitenkin myös toinen taso, joskin se on ehkä enemmän näytelty taso siis tämän Oswaldin tai pingviinin puolelta, että se käyttää ihmisten empatiaa hyväkseen enemmän kuin se, että se oikeasti olisi niin kuin tämä säälittävä ja näin. Mutta siis joo, leffa kertoo siis tosiaan siitä, että vaikka Batman palaa, niin tässä leffassa oikeastaan tämä kertoo enemmän pingviinistä. Jakissanaista toki, mutta siis juurikin se, että pingviini nousee, haluaa niin kuin sen, mikä hänelle kuuluu. Hän ei halua, hän on kyllästynyt asumaan viemäreissä ja hän käyttää sitten hyväksi Max Schreck-nimistä tämmöistä häikäilemätöntä bisnesmiestä, jota näyttelee Christopher Walken. Niin, tämä on muuten jännä. Siis mä aina unohdan, että Christopher Walken näyttelee tässä leffassa, mutta sitten kun jos siitä puhuu, niin niin olikin, mutta se ei ole ensimmäinen asia, mikä tulee mieleen. Mutta se, ja itse asiassa Christopher Walken, mulle tulee tästä mieleen tosi paljon Max Zorin tuosta Bondista, jota se on näytellyt vähän samankaltaista hahmoa, niin kuin
pari vuotta aikaisemmin. Niin se oli jossain, oliko se jossain Daltonin pohjassa? Ei, kun se on Mooren viimeinen. Eikö Mooren vikas, joo. Joo, niin olikin. Mutta kuitenkin Kasari Bondissa, vähän niin kuin periaatteessa unohdetumpi. Muistan just miltä se hahmo näyttää. Christopher Walken, palataan tähänkin myöhemmin, että mitä Christopher Walken tekee elokuvassa, kun hän on elokuvassa. Sitten tässä niin kuin sidotaan tosiaan tämä Max Schreck sitten siihen, niin kuin, joka on tämmöinen tavallaan kaupungin, se niin kuin johtaa tavallaan kaupunkia niillä rahoillaan, vaikka on niin kuin pormestari olemassa, niin tässä annetaan semmoinen kuva, että tämä Max Schreck saa asioita tapahtumaan, jotka ei ole ehkä semmoisia niin kuin kestä päivänvaloa, niin koska on paljon rahaa. Ja sitten hänellä on sihteeri Selina Kyle, jonka Max Schreck tappaa. Mutta hän ei kuolekaan, vaan hänestä tulee kissanainen. Ja tällä tavalla itse asiassa nämä kaikki kolme hahmoa, jotka on niin kuin, no, tämän leffan antagonistikolmikko, niin nämä sidotaan tosi vahvasti yhteen. Ja mä tykkään siitä, että nämä esimerkiksi verrattuna seuraava elokuva on Batman Forever, jossa on taas niinku kaksi naama ja sitten arvuuttaja. Niin se, että nämä hahmot taas liittoutuu, se on vähän semmoinen, niinku, että koska meillä on yhteinen vihollinen, niin liittoudutaan yhteen. Niin sen takia mun mielestä käsikirjoituksellisesti tämä on paljon parempi, koska tämä tosiaan niinku, tää on hyvin niinku kudottu. Tämä verkko. Ja sitten tietenkin tähän heitetään Bruce Wayne/Batman sitten vielä soppaan mukaan. Kyllä. Ja siis hyvä esimerkki mun mielestä elokuva, missä on kolme antagonistia, missä se on tehty huonosti, on Spider-Man 3. Koska siinä on kolme antagonistia, jotka kyllä välissä toimii yhdessä ja erikseen, mutta se ei toimi. Mutta tässä just kolme antagonistia toimii yllättävän hyvin, vaikka samaan aikaan ajatellaan. Vaikka periaatteessa ajatellaan, että niitä on kaksi, mutta onhan... Niin, on niitä kolme. Kyllä niitä on kolme. Kyllä mä niinku lasken sen Max Schreckin hahmon myös yhdeksi. Se on niinku kaksi puoli, voisi ehkä sanoa. Mutta siis nimenomaan se, että ne toimii hyvin yhdessä, vaikka luulisi, että se on liikaa. Mutta niin, ja sitten... Ja nimenomaan tämä Selina Kylen tämmöinen... Tämä kuolema ja sitten eli käytännössä vain yhden hengen menetys yhdeksästä elämästä, kun kissasta kyse, niin sehän aiheuttaa sitten hänelle tämmöistä niin kuin, persoonallisuushäiriötä, mitä nämä termit on aina vähän vaikeita ja anteeksi jollekin, jos käytän niitä väärin, mutta siis hänen tarinahan tässä on nimenomaan se, että miten hän tasapainottelee nyt tämän vähän tämmöisen, tämä vähän ehkä tämmöinen psykoottisuus, mikä siitä syntyy sen kissanainen niin kuin hahmon kanssa. Ja sitten kuitenkin Selina Kyle nähdään leffassa myöhemmin. Tämä yllättävän paljonkin nähdään Selina Kyle ja Bruce Waynein kanssa. Niin just semmoista kamppailua sen normaalin kanssa. Mutta siis tässä leffassa Selina Kylehan kautta kissanainen on loistava peili Bruce Waynelle ja Batmanille. Koska tässä taas, niin kuin, jos ajatellaan sillä tavalla, että ensimmäisessä Batmanissa niin kuin Batman oli aloittanut hommat ja tiedätkö, sille niin kuin ehkä ongelma oli se, että hänen täytyy piilotella. Se salaisuus oli se ongelma. Niin tässä leffassa taas on nostettu ongelmaksi sitten taas tämä niin kuin dualisuus nimenomaan, että niin kuin Bruce Wayne, Batman, missä niin kuin, tavallaan, että se Batman on semmoinen, sitä on alkanut muodostua taakka Bruce Waynelle, ja tässähän se suorastaan sanoikin jossain vaiheessa, niin kun ne keskustelee Selina Kylen kanssa, niin se, että niin kun, mä oon kyllästynyt pitämään naamioa ja näin, tai Selina Kyle sanoo sen, ja Bruce on sitten samaa mieltä, kummat tässä vaiheessa he eivät tiedä, että he ovat Batman ja kissanainen, niin kun, kyllä. Mikä on mun mielestä ihan hauska juttu, mutta tämä leffa ei ehkä käsittele tätä hirveän niin kuin syvällisesti, mutta mun mielestä se on semmoinen kiva, tiedätkö, niin kuin mauste tähän leffaan sillä tavalla, että kuitenkin on sarjakuvaleffa kyseessä, tämä on Batman-elokuva, missä pointtina on loppujen lopuksi vetää pahiksi ja turpaa, niin se, että tähän heitetään tämmöinen niin kuin mauste päälle. Että, ja se ei ole se sama, mitä on ollut niin kuin aikaisemmissa leffoissa, vaan niin kuin Bruce Wayne on tavallaan kasvanut ja hänellä on uudet ongelmat. Joo, ja enemmän justiinsa, ainut mikä niin kuin viittaa siihen edelliseen, on justiinsa tämä kissa-hiirileikki siinä mielessä, että ensin niin kuin, että he tapaa normaalisti, sitten on Batman ja kissana, niin sitten on taas Bruce Wayne ja Selina Kyle, ja sitten on se kohtaus, missä ne tajuaa,
kun ne siteeraa niin kuin ristiin, mitä ne on Batmanina ja kissanaisena puhunut, niin ne sanookin ne toisinpäin niin kuin niissä siviilirooleissa. Ja se oli mun mielestä hauska se, kun Selina Kyle sitten sanoi, että täytyykö meidän nyt alkaa tapella, kun ne niin kuin tajuaa molemmat, mikä se tilanne on. Ja justiinsa sitä, että suostuuko Selina Kyle niin kuin vastaamaan tähän Bruce Waynein kautta Batmanin tämmöiseen, että hei, me ollaan samanlaisia, niin kuin, että toimitaan yhdessä kautta. Niin kuin semmoinen, myös semmoinen romanssi, että romanssihan siinä kanssa on orastava, mikä se ei ole ihan samalla tavalla kehity kuin Vicky Vailillä. Se ei ole niin kuin toisinto siitä, mikä on tosi hyvä. Se on tosi monimutkainen. Niin kuin, ja tämä elokuva niin kuin tajuaa käsite. Se ei ole niin, kuin niin että Selina Kyle on niin kuin normaali nainen, joka on yöllä kissana, vaan se on koko ajan vähän semmoinen haavoittuvainen ja sekaisin tavallaan. Joo, ja siis mä itse asiassa tykkään siitä, miten tässä leffassa on niin kuin tämä Batmanin ja kissanaisen suhde tuotu. Siis nimenomaan, että se, koska siis tätä on käsitelty sarjakuvissa, animaatiosarjassa ja myöhemmissä leffoissa, muun muassa uusimmassa The Batmanissa. Niin mun mielestä se on niin kuin kiva, miten se on niin kuin otettu tässä. Nimenomaan siis se, että tavallaan molemmat, he kokevat niin kuin vetoa toisiinsa, mutta samaan aikaan ne työntää toisiaan pois. Ja tässä on niin kuin se, että tavallaan esimerkiksi niin kuin kissanainen on valmis niin kuin pettämään Batmanin, kun Batman astuu hänen kostonsa niin kuin eteen. No, Selina Kyle, kissanainen, haluaa tappaa Max Zorinin, niin siinä vaiheessa, kun Batman tulee Max siihen... Max Shrekin, kyllä. Joo. Niin siinä vaiheessa, kun Batman tulee seisoo tähän niin kuin tielle, niin kissanainen niin kuin on silleen... Työntää pois. Mä tykkäsin tästä. Mun mielestä on hyvin kirjoitettu, ja nimenomaan se kohtaus siellä Max Shrekin juhlissa, missä itse asiassa muuten se on hyvä, kun Max Shrek... tai kun Bruce Wayne saapuu sinne, Max Shrek tulee ja sanoo, että hei, tosi kiva toi naamio. Niin, ja sitten itse asiassa bileissä niin kuin ainoat, joilla ei ole pukua tai jotka eivät ole naamioituneet, ovat toi Selina Kyle ja Bruce Wayne. Eli periaatteessa he ovat naamioituneet kuitenkin tavallaan. Niin, siis nimenomaan se, että oikeastihan heillä on asut, koska he piilottaa sen, mitä he oikeasti on. Et tässä vaikka Burtonin Batmanissa ei ole niin paljon alleviivata sitä, että oikeastihan Batmanin hahmonhan niin kuin isoin ehkä henkinen tämmöinen twisti on se, että hän ajattelee olevansa Batman ja Bruce Wayne on oikeasti enää vaan niin kuin se ihmiskasvo, joka niin kuin peittää Batmanin. Että jossain Batman-sovituksessahan on se, että mistä tiesi, että ei ole oikea Batman, että Bruce Wayne sanoo niin kuin itselle, että en puhu itsestäni niin kuin pääni sisällä Bruce Wayneinä, vaan se on Batman itsessään. Niin se juuri tuo tässä nyt sitä esiin ehkä eniten näissä Burtonin kahdessa elokuvassa, että Batman on se oikea persona, se hallitseva. No, mennään toiseen pointtiin kissanaisesta, nimittäin siis kuka tätä näyttelee, eli Michelle Pfeiffer vetää mun mielestä aika saakelin hyvän roolin. Mun mielestä Michelle Pfeiffer saa paljon enemmän käytettävää materiaalia kuin Vicky Vale, koska se näyttelee tosi hyvin sitä. Kun Michelle Pfeiffer on Selina Kyle, niin sä uskot sen, että se niin kuin välittää Bruce Wayneista ja ei haluaisi pettää sitä, mutta sitten kun se on kissanainen, niin sitten taas se on se just, että se on tosi haikailematon ja haluaa niin kuin just, että se työntää Batmanin pois, jos se tulee sen edelle. Että se ei ole niin kuin sille, että se Selina Kyle ei ole sellainen... Niin kuin, se ei ole petollinen hahmo, vaan se on nimenomaan se, että se ei tiedä, se on semmoinen dilemma sen hahmon kanssa, että mitä se tekee, että ottaako se Bruce Wayne, tai se haluaa, Selina Kyle haluaa Bruce Waynein lähelle, ja kissanainen tavallaan haluaa Batmanin pois, mutta samalla myös lähelle. Että se on hauska. Mutta just tämä, että miten hyvin justiinsa, kun ne on siellä Brucein kämpällä, eli siis siellä pienessä yksiössä, Bruce Waynein yksiössä, missä takkaa on joku niin kuin huoneen levyinen, siis Herran Jumalan ihanat nämä lavasteet, joihin voidaan kanssa palaa myöhemmin lisää, niin se herkkyys jotenkin, mikä sillä Selina Kylella on. Se ei tosiaankaan ole niin kuin Vicky Vale 2, se siitä kyllä pitää antaa. Ja sitten se muuntautuminen siihen kissanaisen puoleen, niin se kyllä siitä pitää antaa niin kuin pisteitä Pfeifferille aika paljon. Varsinkin kun miettii, että miten inhottava puku sillä on ollut pitää päällä. Tai siis mä voin aika vahvasti olettaa, että se ei ole ollut kaikista mukavin se kissanaisen asu, koska sehän on semmoinen lateksi kumi asu.
missä nyt on sit, mikä on sit, se ompelujuttu on hauska yksityiskohta, kun hän kuitenkin itse sen nahkarotsista ilmeisesti niin kuin ompelee. Aika siis muuten se, paljon riittää yhdestä rotsista. Joo, siis sehän on matkua. Siis semmoinen hauska naurettava, mutta kyllähän se on ikoninen, että kissanaiselle... Mä en ihan muista, siis tämähän ei tämä Zoe Kravitz, hän on tämä The Batmanin kissanainen, niin sehän ei ole... Ja ei se ole se Nolanin Batman ikään. Että on nyt ehkä, onko tämä nyt vika kerta sitten, kun nähdään tämmöinen vähän fetisöidympi kissanainen, mikä se sitten enemmän on ollut näissä sarjakuvissa ja vähän joissakin sovituksissa. Mm. Niin ihan hauska se on nähdä, koska se ei ole kuitenkaan ei se nyt niinku mikään liikaa ole. Joo, siis itse asiassa mun mielestä tämä kissanainen on äärimmäisen seksikäs kyllä tässä, tässä leffassa. Ja siis sillä tavalla, että tämä on niin kuin, mä muistan, että kun pienenä katsoi tätä, niin oli vaan silleen, Oi, nyt on hyvän näköinen muija, niin kuin, vitsi. Niin, nimenomaan. Mutta joo, siis mun mielestä myös Michelle Pfeiffer tekee tosi hyvän roolin aluksi tämmöisenä kömpelönä, sihteerinä, joka sitten on niin kuin kömpely myös ihmissuhteissa. Mm. Ja just ei oikein tiedä, että milloin pitäisi avata suu ja milloin pitäisi olla hiljaa. Mutta sitten kun hänestä tulee kissanainen, niin se taas on paljon itsevarmempi ja se on tosi niin kuin fokusoitunut. Niin. Ja se on niin kuin, tykkään kyllä siitä kohtauksesta, kun tässä ne pellet hyökkää. Joo. Niin sitten siinä on se yksi tyyppi, jolla on se sähköraiskaaja tai se, mikä teiseri on. Niin, sitten... kun kissanainen hoitelee sen, niin tämä oli se, missä Batman pelastaa sen. Mutta siis myöhemmin, kun joku raiskaaja hyökkää naisen kimppuun kujalle ja kissanainen tulee vetää turpaan, niin sitten kun sä sanat just sille naiselle, niin kuin, että vittu sä odotat, että joku Batman tulee pelastaa. Niin, tavallaan se on hauska, koska se on itse asiassa Batman on pelastanut sen vähän samankaltaista niin. tilanteesta niin kuin aikaisemmin, yeah. mutta tässäkin on vähän tämmöistä niin kuin voimaantumista niin kuin naisena. Kuka tarvitsee miestä tyylisesti. Niin, kyllä. Ihan tämmöistä pientä semmoista sopii, että se ei ole niin kuin liian semmoista, sanotaan, että jos joku ärsyyntyy siitä, niin... Joo, voi mennä. Se oli siinä vaiheessa voi mennä peilin eteen katsomaan. Kyllä. Mutta niin, ei siinä. Ja sitten... Ja siinähän tämä elokuva sitten niinku yleisesti ottaen oli. Ja siis miten tämä menee, että siis Max Schreck yrittää junailla tuosta pingviinistä pormestaria, että se saisi tämän ihme voimalan läpi, mitä Bruce Waynekin siviilissä niinku vastustaa. Ja se on hauska mun mielestä, että Bruce Wayne ja Max Schreckkin kohtaa, ne ei kohtaa niinku Batman ja Max, vaan ne kohtaa siviilissä. Koska Bruce Wayne on vaikutusvaltainen bisnesäijä siellä, niin totta kai se on luonnollista. Ja se on... Ja sitten niin on tämä pormestarin juoni, joka alkaa toimimaan yllättävän hyvin, niin että ihmiset rakastuu siihen pingviiniin, vaikka se niin kuin tyyli puree äijää nenää. Ja on vähän tämmöinen luonnonoikku. Luonnonoikku kyllä, että sitä on vähän vaikea yrittää piilotella niitä sen säröjä. Mutta yllättävän, siis senkin mä muistan väärin tässä elokuvassa. Mä muistan aina, että se pingviini on paljon enemmän semmoinen groteski, jota niin kuin, et siinä mielessä, että sitä ei niinku pysty, että olisi vaikea piilotella. Mutta onhan se tosi niinku supliikki. Ja se on niinku yllättävän. Mä oon ihan silleen, että kun se tulee sieltä viemäristä, niin se on sieltä jo niinku tosi semmoinen, niinku se kusettaa siis tietenkin. Mutta se, että se on yllättävän osaa niinku puhua hyvin. Siis mä en muista, mistä mulla on tullut tämä harhakuva, että se olisi enemmänkin ollut semmoinen kunnon eläimellisempi. Mm. Siis niinku enemmän kuin mitä se tässä elokuvassa on. Mutta siis hyvin se toimii, koska mieluummin mä katsoisin tätä, kun mä en vaan tiedä, mistä se on syntynyt se harhakuva mulle. Kun mä oon nähnyt tämän siis vaan kaksi kertaa, niin ekalla kerralla mä muistelin. Se jäi jotenkin semmoinen, että pingviini olisi ollut just semmoinen, että se koko ajan vaan räkii sitä mustaa sylkeä ja niin kuin örisee. Ja siis mä esimerkiksi yllätyin, siis tää oli mulle ehkä isoin semmoinen, mikä mun mielestä oli vähän huti pingviinin hahmossa, on ne sen pillujutut. Eli siis jossain vaiheessa, kun se alkaa niin kuin oikein, se alkaa puhua niin kuin naisista tosi. Mä sanoin, että... Sä oot asunut viemärissä koko sun... Sä oot nähnytkään naisia. Se on 33 vuotta, mitä se on siellä viemärissä. Mulla tulee semmoinen, että tää ei oikein sovi. Niin kuin, että joku toinen pahis ehkä. Tai siis jos se olisi se alkuperäinen pingviini. Mm. Mutta tollainen eläin, tolla tavalla eläimellinen pingviini, joka on elänyt niin kuin jossain luolassa 30 vuotta. Niin tulee mutta ei se sovi. Ei, tai siis sen olisi pitänyt olla erilaista. Mutta nyt se on liian semmoista niin kuin,
rääh, semmoista niinku raksamiestyylistä. Mut siis mä tavallaan niinku näen, tai mun mielestä tämä sopii, ja minkä takia, niin on se, että hei, otan huomioon, että tämä pingviini, sehän ei kuitenkaan ole koko elämänsä asunut siellä Viemärissä, vaan sehän oli siellä kiertävässä sirkuksessa. Joo, siis kun siinähän puhuttiin, että kun Bruce Wayne tutkii näitä vanhoja uutisia, niin sitten se just näin, kiertävä sirkus, mutta sitten alkoi niinku lähistöltä aina katoamaan lapsia. Ja näin, ja sitten ennen kuin poliisi kerkesi kuulustelemaan, niin ainakin yksi kummajainen oli päässyt karkuun, eli ilmeisesti tämä vesilintupoika. Mm. Ja tämähän selittää myös sen, että minkä takia pingviini, kaikki sen kaverit on tämmöisiä niin kuin sirkusesiintyjiä, että siellä on vähän semmoinen niin kuin sirkushelvetistä. Siellä on pellejä, siellä on tyyppejä, jotka ajaa prätkillä, joilla on pääkallokypärät tai tämmöiset pääkallonaamiot, kloonipääkallot ja sitten on positiivari, jolla on minigun siellä ja sitten on... Se oli muuta siis, se positiivari, ja vitsi mä... Mikä se näyttelijän nimi oli, mutta se oli itse asiassa hauska yllätys. Se oli joku Chiavelli. Mikä se niin? En mä muista. Se on kuitenkin siis, joo, mutta sen mä kiinnitin huomiota, koska se on tämmöinen näyttelijä, joka on elokuvissa. Ihmiset tietää sen kasvot, mutta ei tiedä sen nimeä. Just näin. Joten, eikä muista välttämättä, missä leffassa on ollut, vaan ei välttä, on niin. Sille, että mä oon nähnyt tämän miljoona kertaa. Siis se oli tuossa Yksi lensi yli käenpesässä esimerkiksi myös. Eli siis nyt on toinen, joka on ollut siinä, koska Jack Nicholson on tietenkin myös tästä elokuvasta. Mutta hei, mitä mieltä sä oot näistä sirkustyypeistä tämän pingviinin ympärillä? No ne on ihan, se on ihan hauska, siis se erottaa tämän elokuvan merkittävästi siitä ekasta, se on hyvä juttu, mutta niin kuin... Mun mielestä se kohtaus esimerkiksi, missä ne kaappaa sen Batmobilen, niin se on tavallaan ihan hauska. Mutta sitten samaan aikaan tulee semmoinen, että mä ajattelin enemmän semmoisina, niin kun yhtäkkiä siellä on jotain hakkerityyppejä ja kaikkea, niin en tiedä. Siis. Ne on vähän, niin kuin sanotaan, tämä on aika pitkä elokuva, niin ehkä niille olisi pitänyt antaa enemmän aikaa ja vähemmän jotain muuta. Sanotaan, että vähän enemmän syntyisi niin kuin sitä... Toki mä oon nähnyt tämän niin harvoin vasta, niin se mulla just näin vähillä katselukerroilla tuntuu, että on jäänyt vähän ontoksi vielä ne. Joo. Vaan ne niin kuin visuaalisesti hauskoja. Joo, ja siis, hyvin käytettyä. Siis mä itse kyllä niin kuin liputan näiden puolesta tai on sitä mieltä, että nämä sirkustyypit on hyviä apupahiksia. Ja just sen takia, että ne on... Siis tiedätkö, muistettavia. Tai siis niillä tavallaan kokonainen porukka, jolla on luonteen piirre tai tämmöinen niinku muistettava piirre, ja se on se, että ne on sirkus. Erinäköisiä tyyppejä. Siellä on tyyppejä, jotka kävelee puujaloilla ja heittelee palavia soihtuja, jöngloraa. Jokerillahan oli vaan Bob. Niin, jokerilla oli vähän Bob ja kasvottomat muut niin kuin samasta muotista kaivetut pahikset. Niin tämä toimii. Mun mielestä tosi hyvin, ja en mä tiedä, siis se on tavallaan vähän jopa creepy niin kuin ajoittain. Ja siis mulla on jäänyt just nämä vähän pienillä prätkillä ajavat tyypit, joilla on isot pääkallot, niin se on jäänyt niin kuin mieleen elävästi. Ja näin. Mutta tähän liittyen, niin se, että kun siinä kohtauksessa just kun nämä alkaa sitten pistää niin kuin paikkaa paskaksi siellä, on se tulenpuhaltaja, joka on pukeutunut piruksi. Niin se, että esimerkiksi tässä vaiheessa Batman näyttää kyntensä, siis sillä tavalla, että se ajaa sen luokse, se tyyppi puhaltaa tulta niin kuin Batmobileen kohti. Batman kääntää sen Batmobiilin niin kuin toisinpäin ja sitten paukauttaa niin kuin sieltä sen turbiinista niin vitumoiset liekit ja niin kuin sytyttää sen tyypin palaamaan. Ja itse asiassa myöhemmin sit on, oliko se voimamies vai mikä, niin jolle Batman laittaa niin kuin pommin rintaan ja tyyliin niin kuin tönäsee viemäriin ja sitten se räjähtää siellä. Niin tämähän on semmoinen asia, mikä on niin kuin paljon jakanut ihmisten mielipiteitä. Tai siis sillä tavalla, että jos ihmiset valittaa ja motkottaa tästä elokuvasta, niin se on 9/10 on se, että Batman tappaa. Että Batman ei... Se on liian väkivaltainen. Niin, ja siis se, että Batmanin juttu on se, että se ei tapa.
elokuvissa. Niin, ei näissä elokuvissa. Ei. Mutta toisaalta sama juttu kuin edellisessä leffassa se, että... Se tappaa Jokerin. Niin, mutta siis se, että... Että niin kun Jokeri on Jack Napier, siinä kerrotaan Jokerin menneisyydestä ja joillekin se on ongelma, niin tässä leffassa ei tämä mulle ole ongelma, että Batman tappaa jengiä, ei mikään. Joo, ja sehän unohtui ekassa leffassa mun mielestä sanoakin, että kun Batman on Jokerille ihan niin, että mä tapan sut, niin sehän on nimenomaan Batmanin tämmöinen iso juttu, että Batman ei yleensä muka tapa, mutta tästähän on niin kun aiheena semmoinen, että ei jaksa. En ole niin bad nörtti, että jaksaisin. Joo, siis mä koska siihen on oikeasti todisteita on puolesta ja vastaan niin kuin eri lähdemateriaaleissa. Ja siis mä ymmärrän sen, että on HC-faneja, jotka on sitä mieltä, että Batmanin ei kuulu tehdä näin ja tää ei oo Batmania, mutta mä oon onnellisessa asemassa, koska mä en oo niin Batman HC-fani. Et mä pystyn katsoa tää niinku sormien läpi. Kyllä. Ja olihan se justissa se pommi vatsa. Siis se on super tyly. Ei siinä voi muuta. Mun mielestä on tavallaan kiva nähdä Batman niinku tekemässä jopa. Mutta tämähän toisaalta on myös se syy, miksi tää elokuva oli aikanaan aika iso tämmönen niinku... Mikä siis oli paljon kohua tämän elokuvan ympärillä, koska tästä piti olla McDonald's-kampanjaa ja kaikkea. Ja sitten elokuva olikin, tämä taisi olla PG-13, ja sitten tämä oli siihenkin nähden mukali ja väkivaltainen, mistä mä en ole ihan kyllä samaa mieltä. Että PG-13 oli kyllä ihan oikea ikäraja tälle. Joo, todellakin. Mutta se, että silti kun haluttiin, Warner Bros. Halusi lypsää niin kuin lapsiyleisöltä enemmän, niin niitähän tietenkin harmitti, että menee just McDonald's-diilit ja muut roskikseen. Mutta ei todellakaan siis, jos katsot Wikipediasta, niin sanotaan, että niinku violent movie, mä sanoin, että no joo, mutta ei tämä niinku graafinen onneksi ole, tai en mä tiedä onneksi. Siis tämä on kuitenkin sarjakuva. Tämä on sarjakuva-elokuva, ja nyt voidaan, mä oon nyt vähän pantannut, että mitä mieltä mä tästä elokuvasta olen. Anna tulla. Ihan ensimmäiseksi siis ylipäätään, kun mä katsoin, että siis tämäkin elokuva on ihan helvetin hyvän näköinen, siitä ei niinku pääse mihinkään, ja tosi hyvää actionia. Siis Tim Burtonia, eihän se on niinku action-ohjaaja. Niin siihen nähden mun mielestä ihan, tai ei nyt siis siihen nähden, mutta siis nimenomaan tässä Tim Burton ja ykkösessä kanssa näyttää, että kyllä se osaa niin kuin ohjata hyvää actionia. Ja tässä on mun mielestä parempaa kuin ykkösessä. Huomattavasti iso parannus action mielessä. Ja Danny Elfmanin musiikki, mun mielestä se alkukohtaus varsinkin, missä on tämä Pingviinin origin story niin kuin alkutekstien aikana, siis tosi hyvä. Aivan uskomaton mun mielestä. Niin kuin heti oli se tunnelma. Tämä elokuva lähtee yllättävän niin kuin nopeasti laukalle, vaikka se onkin aika hidas, että ensin näytetään sitä Cobblepottien sitä semmoista jotain kartanoa, mikä on vähän tämmöinen, niin kuin, vähän samalla lailla kuin Wayneilla on se kartano, niin sinnekin mennään kuvaamaan. Ja se musiikki, mikä siinä on, heti mä olin heti niin kuin tämä leffa imi mut mukaansa, ja kun mun muistikuvat oli enemmän se, että tämä on vähän keskinkertainen elokuva, niin heti mä olin silleen, että hetkinen, että olisikohan tämä ehkä sittenkin ollut ihan sika hyvä leffa. No onhan se, siis kyllä mä sen nyt sanon, on tää tosi hyvä elokuva. Ja Michael Keatonista pakko mainita, ja just Danny DeVito, mutta Michael Keaton edelleenkin vetää hyvän varman Batman-roolin. Sitä pukua oli vähän parannettu tällä kertaa. Nythän se ei ole semmoinen kumi lihaspuku. Mä tykkäsin enemmän niistä lihaksista. Joo, mutta siis se on nimenomaan iso, se on vähän muutettu, se on suoraviivaisempi, koska siis ilmeisesti haluttiin, että se on parempi liikkuus, tai tässä on helpompi ilmeisesti liikkua tässä nykyisessä puvussa, mutta joo, muuten Michael Keatonista sanoo, että sehän näyttelee suullaan tosi paljon, se on paljon kohtauksia, missä on suu auki, että se katsoo muita ihmisiä. Tämä on jännä, että joku ihminen näyttelee suullaan, mutta se on sellainen. Se niin jää ihmettelemään asioita suu auki. Just kun tämä Selina Kyle palaa kuolleista Max Shrekin viereen sinne. Niin siinä kohtauksessa mä kiinnitin just huomioon. Ja sen takia se on hyvä Batman, koska mikä Batmanista näkyy erityisesti, niin kyllä. Se on just tämä, ja silmät toki. Michael Keatonilla on intensiiviset, mutta herkät silmät myös, jos kyllä. Näin voi sanoa. Kyllä. Joo. Siis olin tuossa sanomassa siis sitä, että mä tykkäsin ykkösen kumilihaksista enemmän, koska tässä Batman-puvussa kuitenkin ne muodot jäljittelee lihaksia. Siinä on selkeästi rintalihakset ja vatsalihakset. Mutta se on enemmän semmoinen keivalo. Joo, mutta mun mielestä tämä oli vähän tyhmän näköinen. Siis mun mielestä design, mä en ole ikinä tykännyt. Siis silloin kun mä oon nähnyt tämän ekaankin kerran, mä en ole tykännyt tästä, vaan mun mielestä se on näyttänyt vähän hylmöltä. Se on vähän liian realistinen tähän elokuvaan. Ei, mutta siis toisaalta, minkä vitun takia sillä on ne rintalihakset ja vatsalihakset kuitenkin niinku tehty? Siis siinä ei ole niinku tavallaan järkeä. Niin. No mutta okei, mennään tämän asian ohi.
Danny DeVito. Joo, siis tarkemmin. Joo, siis jos puhutaan Danny DeVitosta, niin tässä mä en tiedä, että uskallanko jopa sanoa, että tässä on Danny DeVito niin kuin paras rooli, mitä mä oon siltä nähnyt. Hei, Danny DeVito muuten oli kanssa tuossa Yksi lensi yli kämpessä ihan tälle päivänä. Niin muuten oli, totta. Siis se, että ihan vitun hyvä rooli. Ja siis nimenomaan se, että se on maskeerattu. Mä tykkään ensinnäkin tämän, miltä tämä pingviini näyttää. Mä tykkään tosi paljon. Tämä on just semmonen niin kuin, tämä on pingviini. Tämä on niin realistinen, miten sä voit tehdä tommosen niin nimenomaan monster-pahiksen. Tykkään niin kuin hahmosta ja just miten se on niin kuin tehty, mikä se kaikki arkki ja tähän tyyliin. Mä tykkään tästä tosi paljon. Tosi pitkälle viety maskeeraus. Joo, maskeeraus tosi jees. Ja siis Danny DeVito osaa olla vitun pelottava, mutta sitten tavallaan välillä, kun se vetää sitä roolia, niin se osaa myös olla tosi semmoinen niin kuin... Tosa molemmat. Niin, se on sitten taas se toinen ääripää, missä niin kuin se voittaa sekä Gothamin asukkaat että katsojat puolelleen. Niin, siis nimenomaan, siis tässä on niin, että kärkikolmikkohan näyttelee kaikki vähän niin kuin tupla rooleja, että yhtä lailla tämä pingviini on pingviini ja sitten on tämä Oswald Cobblepot, niin... Tosi hyvin Danny DeVito vetää. Ilmeisesti on vähän metodityylillä, kun on ollut kuulemma otosten välissä, niin se ei ole rikkonut tätä roolia, niin on kuulemma ollut vähän ärsyttävä kaveri tuolla setissä. Mutta, ja sitten puku oli kuulemma aivan karsee, mutta sai valjastettua sitä rooliin kyllä aika hyvin. Ja pakko mainita, tämä oli, kun selvittelin just nopea Wikipedia selässä, mutta väitetysti siis, tämä oli mulle kiva juttu, että pingviineiden näiden, siellä on paljon niin kuin ihan oikeitakin pingviinejä siellä lavasteessa, niin niiden hyvinvointiin oli panostettu hyvin. Tämä oli mulle sellainen, että siitä pitää kyllä antaa iso littipeukku elokuvalle. Ja sitten, että tässähän on, niin kuin, tässä on oikeita pingviinejä ja sitten on niin kuin puvuissa olevia, niin kuin pienempiä ihmisiä puvuissa. Panostettiin tosi paljon, kun se pingviinilavaste on siis tosi iso. Siis siihen olikohan se niin kuin näitä isoimpia Hollywood-lavasteita, niin kuin halleja, mitä on, niin käytettiin tähän elokuvaan jopa useampaakin. Mikä ei ihmetytä, kun Gothamin lavasteethan on kanssa tosi isot ja näyttää tosi hyvältä. Ja nyt yritän nopeasti, ennen kuin mennään loppukaneettiin, niin tässähän on nämä Michael Coe, tämä Alfredina. Perusvarma, mutta sitä nähdään vielä kaksi elokuvaa myöhemminkin. Me ei puhuttu siitä, että onko tämä niinku paras Alfred, niin mun pitää katsoa nämä kaikki leffat ennen kuin mä pystyn sanomaan, koska mä en muista hirveän hyvin, minkälainen se saattaa näissä seuraavissa olla. Ehkä Alfredilla on hyviä juttuja siellä, kun seuraavat elokuvathan on sitten vähän muuten, alkaa vähän menemään näin. Mutta siis tykkään kyllä, siis ensinnäkin siis habitus on Alfred, se on kyllä enemmän mun mielestä kuin Michael Caineilla. Michael Caine on sitten tietenkin muuten loistava näyttelijä. Pat Hingle jää ihan paitsi on tässä tämä... Onko se tyyli yhdessä kohtauksessa? Siis yhdessä kohtauksessa taitaa puhua. Billy Dee Williamsin tämä Harvey Dent, joka sitten tietenkin seuraavassa elokuvassa on Tommy Lee Jones jo, niin sehän on leikattiin tästä pois. Sen piti kai olla tässä alun perin jossain niin kuin mukana. Et loppukohtauksessa siitä olisi tullut kaksi naama. Mutta se on leikattu pois valitettavasti harmiin Billy Dee Williamsin kannalta. Kyllä. Kaksi kasvo käsittääkseni on aina ollut valkoinen tyyppi sekä sarjakuvissa että animaatioissa. Ja näin. Niin nyt Billy Dee Williams ennen kuin gender swappi tai tämmöinen race swappi oli niin kuin, nykyään se on ihan aika perinteistä ja nykyään niin kuin jengi varmattaa ja itkee, tiedätkö, minkä tykkii tämän hahmon sukupuoli tai miksi tämä on musta, kun tämä oli sarjakuvassa valkoinen, tästä mussotetaan, mutta tässä Billy Dee Williams, mä en ole ikinä kuullut yhdeltäkään tyypiltä, että se olisi sanonut, että vittu Harvey Dent on musta. Ainoa, mikä mua harmittaa on se, että se ei toteutunut, että me oltaisiin nähty Billy Dee Williams kaksikasvona, vaan vittu Tommy Lee Jones, siihen palataan sitten seuraavassa videossa. Kyllä. Christopher Walkenista. Mitä mieltä sä oot Christopher Walkenista näyttelijänä? Niin kun nyt heti käännytään takaisin suhun, koska mä tykkään tosi paljon. Ja Christopher Walken on yleensä, se näyttelee Christopher Walkenia. Se on hyvin samanlainen joka leffassa manereiltaan ja näin.
Mut tavallaan se tekee pieniä nyansseja. Esimerkiksi jos verrataan vaikka True Romanceen, mitä se tekee siinä, verrattuna, että ei se ole sama hahmo, ei, ja näin, mutta se on eri puolisko Christopher Walken, niin, eri puolisko Christopher Walkenista. Mä tykkään siitä ihan julmetusti, ja siis tosi hyvä leffassa kuin leffassa oikeastaan, poikkeuksena McBain, ja mut joo, siis en mä tiedä, mulla ei ole mitään pahaa sanottavaa. Mun mielestä on tosi hyvä Max Zorin, mutta... Shrek. Max Shrek. Joo. No mutta tää ehkä kertoo, koska Max Zorin ja Max Shrek on mun mielestä tosi samankaltaisia hahmoja. Molemmilla ihan valkoiset hiukset ja näin. Niin en mä tiedä, siis hyvä näyttelijä ja siihen hyvä rooli. Hyvä Christopher Walken rooli. Kyllä, ja siis ihan samaa mieltä. Christopher Walken menee vähän samaan kuin mun mielestä kuin Nick Cage, elikkä... tämmöinen kulttinäyttelijä hyvin voimakkaasti. Eivät samalla tavalla suinkaan, vaan siis Christopher Walken on Christopher Walken. Mä rakastan Christopher Walkenin tapaa puhua. Siis mä joka kerta, kun se puhuu, niin välillä se tässä leffassa, itse asiassa on jännä, kun välillä se puhuu ns. Normaalisti, niin eli siis vähän niin kuin se yrittäisi puhua niin kuin hän normaalisti puhuu. Mutta sitten se tulee aina sieltä ja joka kerta mä sanoin, jes, älä, anna mennä vaan Christopher, että kyllä se on hyvä. Ei siis muuten niinku Max Shrek on ihan hyvä puolipahis niinku puhuttiin tuossa. Ja kyllähän se on itse asiassa ihan aika hauska, miten se kuolee. Siis mä en muistanut edes niin hyvin yksityiskohtaisesti. Mutta tämä kissanainenhan antaa hänelle tämmöisen kuoleman suudelman sillä teiserin. Ja se teiserihän on kanssa semmoinen, niinku mikä palaa. Mm. Niin siinä kohtaa se tuodaan takaisin ja sitten se niinku antaa, mikä on siis niinku muuten vähän silleen outo, että okei, niin kuin, että näin tapahtui. Että se niin kuin, laittaa sen teiserin tähän väliin, sitten se suutelee sitä, ja sitten se ottaa vielä jostain sähköjohdosta kiinni. Ja vähän se vaan tulee tosi yhtäkkiä. Ja sitten se kuolee, ja siitä on semmoinen maskeerattu, semmoinen, vähän samalla tavalla kuin ykkösessä Jokeri kättelee sitä mafiapomoa, joka sitten niin kuin palaa sisältä. Niin, tai semmoinen käristyy, niin vähän samanlainen semmoinen feikki pää sitten näytetään, ja Selina Kyle ei näy missään, koska hän selviää. Ja on, mutta se on muuten hieno se viimeinen freimi, kun se nousee se pää. Jälleen kerran, ekassa leffassa oli Batman katsoi Bat-signalia, nyt se on sitten kissanainen, joka niinku paljastui, että se ei kuollutkaan. Mutta niin, siis tämä on mun mielestä, tämä on yhtä hyvä kuin se ensimmäinen. Mä yllätyin siis ihan älyttömän paljon, koska täällä on vähän semmoinen maine, että tämä ei olisi ihan yhtä hyvä. Ja mä sanoin, että Bruce Wayneä ei mukaan ole niin paljon. Nyt mä myönnän, että puhuin paskaa. Mun mielestä tässä ei ole kyllä, ei tässä niinku Batman niin paitsi on jää, että jossain on sanottu varmaan, tai siis sehän on totta, että tämä kertoo pingviinistä ja niin, että ei kerro samalla tavalla Batmanista enää, mutta ei sen tarviikaan. No, mutta toisaalta viime leffa oli niin, Jokeri mun päästä. Niin, siis joo, siis se näis kyllä näissä Burtonia, että kyllä siitä huomaa, että mikä Burtonia myös kiinnostaa enemmän, että se haluaa kyllä niinku kuvata näitä, mutta se on ihan hyvä. Joo, siis mä oon kyllä täysin samaa mieltä, että niin kuin... siis olisiko loppujen lopuksi mielenkiintoista vaan seurata Batmania tekemässä niin kuin tämmöisessä leffassa, tiedätkö? Niin kuin ei, Batmania, siis ei Burtonin niin, ohjauksessa. Siis se, että tietenkin tässä on se, että tässä on ehkä prosentuaalisesti vähemmän Batmania, koska tässä on kuitenkin, niin, mutta tässä on kuitenkin pingviini ja hänen juonikuvionsa ja tässä on kissanainen ja hänen juonikuvionsa verrattuna, että viimeksi oli vaan Jokeri, että tavallaan niin kuin voi tälleen niin kuin nyt on enemmän pelaajia pöydällä. Mun mielestä tosi hyvä leffa. Mä oon aina ollut vähän silleen, että kumpi on parempi, tää vai niin kun, toi ensimmäinen leffa. Mä sanoisin näin, että eka leffa on ehkä elokuvana eheämpi kokonaisuus ja parempi kokonaisuus, mutta ja siis ei tämä huono ole tämä. Mutta siis tässä on itse asiassa parempi juoni. Tässä on parempi käsikirjoitus. Tässä on parempi käsäri. Siis sillä tavalla, että esimerkiksi pingviinin suunta on koko ajan, niin kuin, sä pystyt seuraamaan sitä, että miten tämä menee. Ja näin. Ja niin itse asiassa, kun tämän leffan on nähnyt monta kertaa, niin alkaa ymmärtää, että minkä takia esimerkiksi se kerää nyt. Se yrittää, tai kerää siis näiden Kostaa. Esikoispoikien niin kuin, niitä nimiä. Niin, tämä on mun mielestä hyvä. Ja siis tämä juoni on paljon parempi kyllä, mutta tavallaan sitten taas... Mun mielestä dramaattiset iskut tässä elokuvassa on paljon parempi. Just tämä pingviinin kuolema ja kaikki, annetaan paljon... Pingviinin kuolema on muuten, se on hieno kohtaus. Tämä vaan toimii. Tässä on
siis mun mielestä just ykkönen ei ole niinku edes eheämpi, se on, mutta se on ikonisempi. Se on sen niinku se vahvuus, että koska se on se, mikä Batmanista, tästä Burtonin Batmanista muistetaan, ja se jää kyllä mieleen vähän paremmin. Et just, että mä näin tokaa kertaa, en muistanut tästä mitään, mutta nyt mä kyllä toivon, että mä en unoha, että tää on oikeasti erittäin laatuelokuva. Ja oliko sulla vielä joku vaihe? Olisin sanonut sen, että yksi, minkä mä en oikein tiedä, että joinakin katselukertoina se on bonusta, joskus taas miinusta, mutta tämä on paljon teatraalisempi ja dramaattisempi elokuva kuin toi aikaisempi. Ja siis kyllä, se näkyy muun muassa jo heti siinä alkukohtauksessa, kun tämä koblebotit, niin kuin nämä vanhemmat, miten he kääntyvät. Ja tähän tyyliin, tämä on ihan kuin teatterilavalta. Ja sitten esimerkiksi Selina Kailin monologit, yksin puhelut ja kaikki tämmöinen. Siis, sellaista ei niinku ole ekassa. Niin, siis nimenomaan, että ensimmäinen elokuva ehkä on vähän, että mä en tiedä, että tämä vie vielä enemmän ehkä sinne fantasian suuntaan. Siis semmoiseen, niin kuin, että tyylitelty ja ollaan pois niin kuin siitä, että viimeisetkin realismin rippeet tavallaan on niinku pyyhitty niin ikään kuin pois. Et nyt ollaan Batmanin, en mä tiedä, tavallaan tämä ehkä on jopa parempi. Mun on tosi vaikea sanoa. Tämähän on, kun miettii, että Returns vai se eka elokuva, niin ekan elokuvan, jos ei olisi ollut Jack Nicholson Jokerina, niin se olisi päivänselvä vastaus. Tämä olisi parempi. Jack Nicholson antaa ihan ehkä semmoisen pienen vahvuuden siihen ykköseen. Että se sanotaan, jos mä sanoisin, annoinko mä nelosen, niin mä antaisin tälle niin kuin 4-. Joo. 4-. Että Danny DeVito just, että se on hyvä, mutta se ei ihan siihen Jokeriin pysty vastaamaan, koska come on, Jack Nicholsonin Jokeri, ei siis, onhan se 40 ages niin sanotusti. Mutta toisaalta tässä on mieletön kissanainen myös, joka on. Niin kuin, mutta sitten samaan aikaan just toi, että toi on nimenomaan toi teatraalisuus, minkä se oli hyvin sanottu. Että se on joskus, se on vähän just semmoinen, että jos sä oot oikeassa moodissa, nyt mä satuin olemaan hyvällä moodilla, niin nyt se oli vahva plussa, mistä mä tykkäsin tosi paljon. Mutta sitten toisella kerralla se voi olla, että jos haluaisi katsoa jotain vähän kevyempää, tai niin kuin silleen niin kuin semmoista yksinkertaisempaa ja semmoista, en mä oikein, no ehkä onko se enemmän semmoista kevyempää. Ja yksi bonus pitää vielä sanoa, mutta tässä elokuvassa heti tiedettiin, mikä virhe tehtiin ekassa, kun Bruce Wayne vittuilee Alfredille, että niin kukas päästikään Vicki Vailin Batluolaan. Kyllä. Se oli hyvä. Mutta siis niin kuin sanoin, eka leffa oli 4, tämä on 4-, tai ei, 4. Molemmat on 4. Mun täällä, se on erittäin siis hyvä. Siis en olisi uskonut, että nämä on tasa-arvoisia, mutta kyllä ne vaan on. Itse annoin täydet 5 ensimmäiselle leffalle ja siis mä en tiedä, ehkä mä annan tällekin 5. Siis toisaalta onko se 5 vai 5-? No mutta hei, tää on ihan vitun hyvä elokuva. Anekdoottina lähes yhtä hyvä. Niin, tai siis, siis samantasoisia elokuvia. Siis mun arvostus niin kuin Burtonia kohtaan on jotenkin noussut vähän tästä. Et siis mä sanoin viimeksi, että tekee edes yhden hyvän. Nyt siis miten se teki 2 hyvää Batmania? Mä en pysty edes käsittämään tätä. Mutta enkös mä sanonut just niin sitä viime videossa, että jos mä olisin jotain halunnut lisää, niin Burtonin Batmaneita. Kyllä. Se nimenomaan nyt, koska mä olin ennen sitä mieltä, että hyvä, että Burton ei tehnyt enempää. Mutta nyt mua on pakko sanoa, että harmittaa kyllä, että ei tehnyt enempää. Nimittäin seuraavaksi hän ei ole Burtonin ohjaaja. Kyllä. Ja ehkä lopussa pyydän, tai siis se just kun mä sanoin viimeksi, että alkaa ongelmia tulla sarjaan, niin se liittyy enemmän ehkä tähän tuotantoon, koska eihän tämä elokuvana ollut todellakaan niin ongelmallinen kuin mä muistin. Ja onneksi olin väärässä. Että tämä oli, mä olisin nimittäin, sanotaan, että mitä mä olisin odottanut antavani tälle ennen kuin mä katsoin tämän uudestaan nyt, niin mä olisin odottanut, että olisi ollut max 3, niin kuin 2-3 niin kuin tälle. Ja jatka täräytti nelosta. Että kyllä mä kyllä, niin kuin, siis nimenomaan, että ykkönen Jack Nicholson tasaa sen niin korkealle, kun taas tässä sitten kokonaisuus on paljon parempi ja se tekee siitä 4 nimenomaan. Että 1 onnistuu muutamassa asiassa 5/5 ja tämä onnistuu useammassa asiassa 4/5, niin jos ajatellaan tälleen jotenkin. Mutta joka tapauksessa ensi kerralla voin sanoa, että ei tule 4. Jos tulee 4 ensi kerralla, niin en mä tiedä. Mutta toivottavasti tulee, ei toivottavasti ei ihan hirveästi tiputa vielä tasosta, mutta sen näkee sitten. No, mutta se nähdään sitten. Eli tässä oli meidän ajatuksemme
Batman-paluusta. Kertokaa te tuohon alapuolelle, että mitä mieltä te olette tästä leffasta, niin jatketaan keskustelua siinä. Jos ette vielä ole laittanut kanavaa tilaukseen, niin klikatkaahan tuosta tai jopa liittykää jäseneksi. Mutta kiitoksia tässä vaiheessa nyt kaikille katsojille ja pysykää tällä samalla Bat-kanavalla, nimittäin tässä joskus parin viikon päästä ehkä tai jotain tämmöistä näin, niin käsitellään sitten Juuson kanssa Batman Forever.